Tervehdys arvoisat YouTuben katselijat, se on Estola tässä tosiaan pitkästä aikaa taas Let's Play-videota, tällä kertaa Terrariasta. Mukana niin on täällä Solvable Spider. Kerro terve, sano hei. Moi moi! Joo, tosiaan sen verran, että tässähän on tämä talo ja näitä onkaloita kaivettu valmiiksi, ettei sitä tarvii lähteä kokonaan alusta lähtien. Sitä pientä randomipätkää, pientä testiä, että lähteekö innostus taas Let's Playden videoiden tekoon, ja todennäköisemmin Terrariasta tulee ehkä Minecraftista, Skyrimista, Ressa 1 remakeista, HD-remakeista, ja en tiedä. Laittakaa videon alas kommentteihin, mitä haluatte nähdä. VC. Mut joo, lähdetään pelailemaan. Elikkä todennäköisemmin me ehkä kannattaa lähteä. Se oli se se lumipaikka. Olisiko siellä mitään fantsu? Tuolla vasemmalla. Saattaa ollakin. Käydään kattoo. Käydään vilkaisemassa. Ihan. Hop. Voi Jeesus, kun täällä on pimeä. Mitä mä tein? Herra Jumala. Mä luulen, että peli kaatui. Ai onneksi. Noin, nyt on soihtu jo. Let's go. Mitä ihme pingviine? Nää asuu talvella tai tuolla tämmöisessä mahdollisessa. Sinne putos yksi. Ei ne mitään tee missiin. Lähteekö tää bumerangin mukaan seuraamaan tätä vihollista? Ei perse! En usko, että lähtee. Ja siitä... No. Pitäisi saada ehkä... Ei oo kyllä mitään. Ai kun täällä ottaa hittiä. No se ei sieltä ainakaan pääse pois. No, miksi tää ei hyppää? Noin. Oi. Tää tekee aika paljon läiskää tämä bumerangi. Aika tukea. Niin meidän pitäis käydä siellä viidakko maisemassa. Joo. Se oli yksi semmonen ase, mitä pitäis hakea. Pitääpä käydä siellä. Käydään jossain vaiheessa. Mä veikkaan, että se on siellä tuolla oikealla puolella on se viidakko könttä. Näytysköön täältä mitä fantsua. Näitä jääpalikoita pystynyt ampumaan hajalla. Ei. Tosti näyttää. Täällä mitä erikoista? Ei. Ei! Mä tipuun alas. Mä vilkasen, tässä on pimeä kohta. Löytyisikö täältä mitään?
pantsua. Olen Palanis-tiimiin, niin tuli viesti. Ota viestit, ei saa häiritä. Kannattaa. Silloin kun pelataan videopelejä, niin kukaan ei saa häiritä. Jep. Täällä ei kyllä yhtään mitään. Tiedä onko täälläkö. Aha, on siellä vettä mun yläpuolella, jos ei muuta. Näyttää. Ei sinne. Tossa mun alla on jotain. Olisiko tossa mitään? Toivottavasti täältä ei kohta tuu vesiisaren niska. Toivottavasti ei. Täällä on vettä, mutta tuolla näyttäisi olevan sydän. Tää saas pois. Ai krystalli vai? Kyllä. Kristalli, ihan sama mitenkö se nyt on. Joku kristallisydän se on. Ironi tästä ja... Pelkkää jäätä ja lunta. No, Muistaakseni täälläkin oli jotain, mitä piti hakea. No, mikä se on. Saapahan ainakin ammuksia tuohon lumipallotussariin. Ei oo kyllä. Mitään pommeja, voi harmi. Ainakin jotta örkin tapasta tai jotain vihua täällä on. No. Apua, mä hukun tän. Vesi pitäis saada pois. Hei, Apua, mä hukun. tuleehan siihen, niin saat hieman lumipalloa. Palloa naamua. Aina vaan helpottaa. Joo. Onko täällä mitään muuta? Noin. Ironia, hyvä. Ai. Noin. No. Tämä mä en osaa vielä käyttää tätä. Joo, se on aika hankala se koukku. Grappling hook. Se menee aikaan, kun se opetella sitä. Ois siellä alhaalla jotain. Joo, elä. Ainakaan jos ei muuta, niin vettä. Jes, silveria. Jee. Apua. Mä hukun tän. Takaata tulee tämmönen limamötien. Have a taste my balls. Siellä on porukkaa tuolla alhaalla. Ei noin. Taasti täällä on hirveä rotko. Ui saatana.
Tuossa on jotain. Mä sin tipahtaa ton alas. Come on. No. Onko täällä mitään? Mä en itse asiassa tiedä. On se ainakin pääsee alaspäin. Täälläkin on jotain tällä sivulla. Tuolla on ainakin vettä. No. Ai ei tuolla ole pakko. Älä tapa. Ai! Löytyisi joku jännä mesta. Oi. Päästän ylös. Täällä on kyllä niin iso latasta. Huhhuh. Tää näyttäis oleva ihan... Kerran täällä yleensä nää ironit, niin... Oi saatan. Hyppäs sinne. Täällä on tinaa. No sekin muka. Mulla loppuu tortsista. Kiva. Mä tuon kohta peräisin. Ai niin joo. Tässä on jotain. Tinaa. Ei tuonne, ei tuonne. No, olisikohan tuolla onkalossa? Mitä helvettiä? Mä sitten meni Ups! Menee sitten hajottamaan. My bad. Sorry. Mä hukutan sut siinä. Ylä! Mä en näe mitään! En minäkään. Mä jäin kiinni. Mitä helvet? Sieltä tulikin vettä päälle. Sorry. Jöp, enpä hukkunutkaan. Se olikin vettä, mä en tiedä. Kun yhden äkin saa mun tortsia ja mä rupasin miettimään, onneksi mä oon tehnyt suoraan ylöspäin tuonne helppo kiivet. Mistäkö asti se vesi menee tänne tuosta? Ja nyt se on koko tämä alue tätä varmaankin veepalassa. No niin on. No sitten en mennä sinne. Mennään tänne. Tuolla alhaalla jotain. Eikö tulla se vesi? Kaavetaan vähän Hei, tullo lammas. Mikä onkka. Ei kaaveta suoraan. Jos me mennään tänne. Täällä on jotain tuolla alhaalla. Jee. Niin, näyttäisi olevan jotain hyvinkin. Ai. Minä puton alas. Missä niitä on? Tuossa. Älkää. Mä en näe mitään. Mä en näe ampua.
osuu tuo seinä. Siitä tontut. Ei mitään nuo ole. Tää on helppoa. Too easy. Nurkka raiskas, paras raiskas. Noin. Jes, mä löysin pommeja. Mä halusin nuo silverit tuolta. Oho. Tää tulee kohta vettä niskaan. Hei. Tää... Ei, tää olikin platinumi. Tullo pättissin. Lupaakko? Ei! No, täältä nää. Tuolla on jotain. Tuolla vasemmalla. Mut siellä on näköjään käyty, koska siellä on varmaankin tortsi. Ei, mene sinne sitten. Varota, tulee kohta vettä niskaan. No joo. Ota pois. Op. Ai. Op. No, miksi se tartus? Noin. Ei se ole joku arkku tai joku. Ei tänne pääse alas. No niin se näköjään Ai, pitäisikö sulle tehdä näitä tortseja? joka paikka on täynnä vettä. Oota. Tämä ei ole olleskaan hyvä homma. Hetki pieni. Mulla on yksi tortsi tässä, mutta Tänne se... ylös. Oota. Hop, ota, hop. Oota. Noin. Oota. Kiitos. Kiitos, kiitos. Toivottavasti ei enempää tuu vettä. Hop, jäätä, liukasta. Ui, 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 ui. Onko täällä... Mitä? Mikä tuolla joku kukka? Mikä Hop. tuolla? Silvercoinia ja jotain. Sitten täällä on näitä... Mikä? Undead Viking? Viikinkejä. Taas siitä osuu. Ai. Mitä tapahtuu? Mä tiedän, mä ainakin teen damakeen johonkin tuolla pimennossa. Oi. Täällä on jotain. Hetkinen. Täälläkin on jotain. Täällä saattais olla jotain fantsua. Yes. Tasoitu silveriä. Hyvä. Kohta saadaan kunnon armor, kun päästään etenemään. Oi. Mennä sinne helvettiin. Niin, sielläkin pitäis käydä. Minä kyllä selviydyin siellä jonkun aikaa, mutta kun mulla ei tuota bumerangia ollut, mä en tehnyt niin hyvästi damaa, että mä olisin pystynyt selviytymään pitempään. Bumerangi, kun se ollut mulla alun perinkin mukana, niin mä olisin pärjännyt sen. Joo. Tähän täällä on. Kohta varmaankin hyppään johonkin surman loukkuun. Aha, tuolla on tommonen pomppiva. Tästä palkata bumerangi tekee läippä. 12. Up. No. 10. Tulee taas tuonne. Elä ammu. Noin. Tarvitko yksi osuma vielä sen tuo henki pois?
Noi. Nice. Tuosta tortsi. Tuolla on vettä ihan perhanasti. Mikä ei sinne. Mulla on pommeja, vaan sasi ehkä. Tai enpä menekään. Se tulee porukkaan. Kolme tortsi. Platiniumia ja vettä tuossa yläpuolella, ne hakkaa enempää. Ai. Saiko mä sen? Sain. Mutta mitä meinaa, kun tuossa on tuo depth ja siinä lukee 714 feet below? Meinaako se, että onko se joku... mikä? Feet below, en osaa sanoa. Onko siellä jotain erikoista vai mitäköhän siellä on? Minä olen vasta noobi tässä pelissä, minä en tiedä mistä mitä. Joo, mullakin on aika, kun mä oon viimeksi pelannut tätä. Ihan kunnolla. Heiluu kyllä sen verran hakkua ilmasta. Hetkinen, alhaalla on jotain. Sinne siis. Menkäämme sinne päätä pahkaa. Mikä se on loistaa? En minä tiedä, se on joku... Loistaako sillä joku vihollinen vai... Se on tuo mineri, joka loistaa. Varmaan kun sillä on tuo hattu päässä, niin siinä on varmaan joku valotas. Lisää platiniumia. I want some more platinum. Give me the all platinums. Kisaa kumpi on enemy alla. Se nää varmaan, kun sulla on parempi hakku mitä on. En mä nyt tiedä, onko tää niin hyvä. Oho. Ai. Menit sitten keskelle sitä. Et pääse tänne. Aivan suits on balls. Älä mua ammu. Onneksi se on friendly fire käytös. Tai ettei pysty kaveria vahingoittamaan, sittenhän tämä olisi hyvä. Laitetaan vaikeammaksi pystyy. Mutta joo, videota on 22 minuuttia alla. Oho. Voitaisiin tähän lopetella. Me palaamme seuraavan videon parissa. Pistäkää kommentteihin, pidittekö, jatkataanko tästä lisää, mitä seuraavaksi. Me näemme sitten. Se on morjens. Moi moi. Oho.